kertoa. Toisin sanoen, rakkaat muun TV-katsojat, Tuska 2001. Tervetuloa näin kaunina perjantai 13. päivänä kolmasille ulkoilma-tuska-festareille! Koittaa taas se hetki, mitä mä oon pelännyt kokonaisen saatana vuoden, eli Fiendroll Tuskassa. Mikä on meininki? Ihan hyvä. Tässä on hyvä meininki. Vittu, Eläkeläiset on hyvä bändi. Eli hyvälle kuulostaa. Teillä oli keikka äsken, minkä mä tietysti missasin, koska mä olin töissä. Miten meni? Se ihan jees, ihan ei mitään. Siis kaikin voi semmonen, ei nyt mikään superkeikka, mutta keskiverto hyvä keikka. Mikä sit, jos Fiendroll vetää superkeikan, niin mitä sit tapahtuu? No se olisi pitänyt olla sitten vähän myöhemmällä ajankohdalla, kun toi kumminkin ekana soittaminen on vähän semmoinen harjoituslaukas, sanotaanko näin. Eikö tää ollut viime vuonnakin aika ajoissa se keikka? Silloin, myös silloin ensimmäisenä. Että teillä on kunnia avata niinku tää Tuska-festari. On vitullinen kunnia kyllä. Ei, ne ihan hyvin oli porukka. Pelättiin sitä, että täällä ei olisi yhtään ketään, mutta ihan mukavasti jäi tuolla ymmärsä. No mä soitin ihan vitu huonosti, mut muuta se meni oikein hyvin. Mikä vittu se on riiva? Miksi sä otit huonosti? Sä otit paremmin. Mä oon ihan paskaa! Mä haluun lopettaa ne! Tuskan ensimmäinen päivä on menossa ja äsken käytiin katsoa vähän Amon Amartin keikkaa. Sitten bongasin täältä herran nimeltä Olavi, joka yhteydessä soittaa kitaraa. Mitä sulle? Oh, well, let's do this in English. How are you doing? Yeah, I'm pretty fine. Hot, warm, quite sweaty after a hard gig. How did you end up with Amon Amart? How did you join the band? And when that happened? I formed my first band in 1988, and it was like heavy metal, more hardcore influenced, punkish music. So basically it's like the other members was coming and leaving, you know? Yeah. And I met the other guys, Johan, the singer, and Ted in 91, I guess. And then we like formed Amon Amart. So I think I've been in the band the whole time, and yeah. but when Johan and Tate came to the band in 91, then we changed our name to Amon Amart. Is there any bands on this festival that you would like to see? In Panasarin? Well, it's next. Yeah. Well, hey, thank you, and have a really, really nice Imple and Nazarene show. And next time when you are here, we'll see you then. Okay, thank you. Nyt vasta Tuskasta meininkiä lähteekin. Eli toisin sanoen, täällä on ihmisiä, jotka haluavat nolata itsensä saadakseen Sisu-T-paidan. Trio, kolmisointu muistaakseni. Kyllä, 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 aivan oikein meni. Mitä sä tekisit, sais tollasen aivan ältsin siistin sisupaidan? Ilmeisesti näytän koko persen näillä näkymillä. Sä oot se kolmas sointu, sä oot varmaan toinen. Mitä sä teet, että sä oot sisupaidan? Trio, kolmi, mä oon kolmi. Okei, mitä sä teet, että sä oot sisupaidan? Mä näytän puoli persettä. Mitä sä sit näytät? Mä näytän mun mustan ja nahkasen perseen. Ihan killeri! Ja nyt antaa mennä, olkaa hyvä. Siellä on kamera. Se oli ensimmäinen. Ui ui. Nyt lähtee koko perse. Ihan killeri!
mitä mä oikein puhun? Mä oon Mimmi ja mä tsiikan Mimmien perseitä tai ihan killeri. Paita. Se sopii sulle parhaiten. Näyttääks vähän hyvälle? Kiitoksia. Todellakin. Huomenna elämä. Kiitos. Vaikka suku sammu, niin ei sisu lopu. Sä oot just paljastanut sun takapuolen 1 000 000 katsoja edessä. No ei se mitään. Hyvä Peppu. Kaiken saa nähdä se ihan mitä monta. Meni ihan. Tähän ei juuri mitään lisättävää. Niin hektinen meininki, että piti ottaa tällainen tähän näin, ettei käy vahinkoa. Elikkä, vaikka me sovittiin näiden herrojen kanssa, että seuraava haastelu tapahtuu Porealtassa tai saunassa, niin täällä tuskassa ei valitettavasti ole sellaista tarjolla. Mitä mieltä sä oot tällaisesta toiminnasta? Kato, lokakuussa tavataan siellä Porealtassa. Oliko se lokakuussa vasta? Joo, kun me mennään nauhoittaa, siis me ollaan 2 viikkoa tästä, niin me ollaan jo astialla nauhoittamassa levyä. Ja sit siitä viikko eteenpäin. Sävyn lenkkarit ja Harja. Niin me ollaan, siis meidän levy on 24. päivä elokuuta on levy masteroitu, eli se on valmis ja Suomen julkaisu on joskus lokakuun puolessa välissä. Tai siis lokakuun alussa ja Euroopan julkaisu on 5. päivä marraskuuta. Hurjaa, mä en tiennytkään tollasesta. Mutta sä kuulostat aika varmalta itsestäsi. Ainahan noi levyjulkaisut siirtyy ja siirtyy. Siis tähän ei ole siirtynyt yhtään. Me ollaan tehty kaikki me taistelleksemme siitä, että tää nyt niinku tulee mahdollisimman nopeasti pihalle. Loistavaa. Jarno äsken sanoi, että se ei halua sanoa meille yhtään mitään, mutta sano nyt jotain. Mitäs mun pitäisi sanoa? Söteepset. Sano vaikka, että miten meni keikka äsken. No siinä mielessä tämmönen Spinal Tap-tyyppinen ratkaisu tuli tehty, että enpä koskaan aikaisemmin pystynyt katkaisemaan piuhaa ihan fyysisesti keskeltä kahtia, että se plugi. Mutta nyt pystyy. Siis hetkinen, mikä sut katkaisi? Kitarapiuha? Kitarapiuha, se plugi katkaisi ihan kai sitten vei niin laajaa heavy-haaraa asentaa, että se on sun lattia. Tai en mä tiedä, yhtäkkiä se oli vaan poikkea sillä niin. Mutta muuten oikein miellyttävää. Mä vaan sanoin, että oli siitä mielestä perseestä, että mun monitorista ei kuulunut yhtään mitään. Ja sitten arpomalla loput. Mutta kyllähän tuo tuntui kansalle kelpaa. Tää kunnon tuskaahan oli, että mä kävin 2 päivää sitten lääkärissä, missä mulla todettiin keuhkoputken tulehdus, niin lääkäri sanoi, että jos sinä poika menet laulamaan niin kuin ihan oikeasti nyt sinne lavalle, niin sinä oot kuollut mies, mutta Leijonaviinan sponsoria edelleen odottaen, niin mitäpä sitä ei pystyisi tekemään viinan voimalla. Teillä jatkuu nyt tuskafestarit tästä eteenpäin, keikkaa ohi ja aurinko melkein paistaa. Me vedetään niin hirveät pleksit, että oksat pois. Niin, no periaatteessa jatkaakseni tätä viime vuodesta traditiota, taidanpa juoda itseni vesinokkaeläimeksi taas vaihteeksi. Hei, vesinokkaeläin ja pleksi. Hei, hei Johanna, kun nyt kun tuli tämä näin, niin, niin. Mä oon sua ruinannut tämän viimeiset 2 vuotta. Milloin sä meet mun kanssa naimisiin tai sauna? Sä et oo kosinut vielä ja sauna ei tullut vielä eteen, mutta katsotaan sit lokakuussa. No kai me se Porealas kuitenkin tehdään lokakuussa. Mä lupasin jo. Noniin. Elikkä siis Impelinasaarinen lokakuussa Porealtaassa Johannan kanssa. Se on siinä. Kiitos. Täällä ollaan Tuska-festivaaleilla niin sanotussa hotelli Soinnussa, eli kotiteollisuusyhtyeen Soihdussa. Hotelli Soihdussa, eli kotiteollisuusyhtyeen keikkabussissa. Alright. Herra Sinkkonen, mitenkäs esiintyminen tänään sujui? Esiintyminen meni ihan mukavasti. Semmoinen semmoinen poikamainen toilailu. Ihan jees. Ihan jees. Niin, nimenomaan. Aivan. Kun tekijät varmaan olette aikanaan teineenä riehuneet rockifestareilla, niin mikä on tässä muuttunut sitten teinivuosien? Vai onko mikään?
Eihän myö teininä edes käyty missään. Tai käytiin kyllä jossain, mutta ei oikeastaan kauheasti mikään muuttunut. Silleen, että sama kaljaa ja viinaa ja epämääräistä touhua on se nykyäänkin. Ei tullut käyty teininä nimittäin ensimmäiselläkään festivaaleilla. Meikäläinen leikki vesi aika pikkuautoilla. Tosiaan, vaikea sanoa mikä on muuttunut. Ei varmaan mikään periaatteessa. Järjestelyt on varmaan helvetin paljon parempia tänään. Eli te olette ottaneet tämän festari-idiotismin omaksenne vasta tässä varttuneella iällä? No, me oltiin jo ihan niinku karvat kasvo kullin päällä ja tälleen näin, että kun ollaan käyty ensimmäisillä festivaaleilla. Niin, tatuointitaiteilija Sinkkosella ainakin on mun käsittääkseni jälkikasvua myös olemassa, eli missä sijassa Moisen uskaltaa päästä tänne rumien hevimiesten sekaan remeltämään, vai onko taipumuksia ihan johonkin muihin harrastuksiin? Se ei päästä koskaan, ei ikinä. Jos on meikäläiset kiinni, niin ei, no katsellaan sitten jossain vaiheessa. Mut vielä ei ole kuitenkaan vielä luoja kiitos 10 vuoteen ainakaan. Mikäs lienee tuommoinen kotiteollisuuden suosikin pääsekoittaja aine kesän festivaaleilla? Sponsorisopimusta odotellessa. Tässä mitä mä haluaisin sanoa, että Tuskafestari on helvetin hyvä festari, koska me ollaan oltu helvetin monessa paikassa tänä vuonna, ja eritoten nyt puhutaan varmaan Suomi-festareista, niin missä ei ollut niin hyvä meininki, niin kuin oli se sitten yleisöllä tai sitten bändillä, joka haluaa syödä ennen keikkaa ruisleivän, tai niin kuin mitä vaan. Niin kuin mun mielestä tää on niin kuin silleen ihan todella hauska, koska me ollaan kaikki suurta perhettä tää backstage-alueella. Tää on niinku tosi mukava nähdä kaikki kavereita pitkästä aikaa. Ja suurin osa niistä kavereista on sellaisia, joista sä luet ehkä lehdistä, että mis kundit menee tällä hetkellä. Mut nyt ne on täällä kaikki. Tai me, whatever. Hauskaa, kivaa. Mielellä, kun teidät tänne tuskajuhlille kutsuttiin, niin millaisen mielellä Moiseen lähditte? Aika hyvällä mielellä lähdettiin kyllä heti alun pitää, että nämä on kyllä mieluisia. Tosiaan niin siitä Vakkenista oli puhetta, niin siellä oli kans muistaakseni ihan vitun mukavaa. Timanttinen keikka, hemmot. Jotenkin heavy ja punk juhlilla niin kuin kolisee ihan kuin ränninen kivi ja ei mitään ongelmaa. Hei, onko eläkeläisten bändereillä vielä omat hampaat tallessa? Millä vitun bändereillä? Ei oo paljon näkynyt. Katoppa eturiviä vittu hirveitä hampaattomia eläintason punkkareita ja hevijätkiä. Kyllä jos meille tulee naisia, niin ne on ihan kaameita luuskia. Ja semmosia, jotka ei enää millekään muulle bändille kelpaa, niin ne tulee meille. Aika sanoa jännä fiilis siinä mielessä, että on niinku, periaatteessa on hyvä, että homma on tehty ja mun mielestä meni kaikin puolin aika hyvin. Et en mä tietysti omaan ja bändisuoritukseen en koskaan tyytyväinen, mutta silleen, että jengille näytti olla vähän hauskaa ja muillakin Suomen kesäfestillä on ollut hyvä meininki. Ja siinä mielessä on hyvä lähteä toivon mukaan ansaitulle tauolle. Mutta tavallaan sanoa, siinä mielessä on haikea, että nyt just niinku, tämä meidän Mercedes-Benz-kone, McLaren-kone pääsi käyntiin, niin et siinä mielessä, kun saatiin bändi taas puolen vuoden tauon jälkeen kulkemaan, niin sitten yhtäkkiä ei olekaan keikkoja, mutta tällaista tämä on, että nyt sitten
keskitytään muihin asioihin.